you've made it here. Yep. Ça has a There's no need to be scared. Join me in the black water. Ei, kiitos. Niin onks ne kaikki hukkuneet naiset, joitakin ketkä, ne siis varmaan on vaan niitä muita meideneitä, mutta ne ei ollut tarpeeksi vahvoja pilareita. Ei helvetti. Okei, no tää on nyt... THIS IS! Eihän mä näe minne mä liikun! Okei, hitto, tässä pitää olla nopee. Nyt me voitais vaihtaa vähän kovempaa filmiä. Wow! Kuinka... Miksi noita on noin paljon? Liikunko mä ees? Onks mä jähmettynyt paikalleni? Ei mä vaan liikun kai äärimmäisen hitaasti. Fatal Frame voisi varmasti toimia aika herkullisesti tähän. Eikö se tule? Okei, liian aikaisin. Yes, kaikki kerralla, nice. Hei, mä just älysin jotain. Muistin jotain. Yes, joo. Eiku, sensori, joo, outputti. Noin. Max level, bitch! Ei hitto, nythän mä tein tyhmästi. Yes! Just! Just ajoissa! Yes! Pitäisikö meidän kokeilla Zeroa? Meillä on Zero, niin kokeillaan Zeroa. Okei, ensi kerran kun se... Kohta se lähtee. Kohta se tulee. Ei! Oi, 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 se meni ohi. Okei. Okay. Yksi Fatal Frame Zero filmille. Give me this. Oi! Okei, okay, noi on tosi heikkoja, ne kuolee pois aika nopeasti. Okei. Okay. Antaa tulla. Tehäs yksi Zero-osuma siihen näin. Juman kautta se teki paljon lämää, vaikka se ei ollut edes fataali. Menkööt. 90 loppu. En ottanut, että se olisi noin paljon siihen tehnyt. Yes! Se oli siinä. Oliko se siinä? Oliko se siinä? Ei, sitä ei voi. Mitä? Mitä? Oh! Okei. Okay. Se oli vasta eka vaihe. Kaikki Zero on mennyt. Ah, shit. Okei. Okay. Mietikö, se oli ihan liian helppo.
Wow, mitä? Se kutsuu näitä muita haamuja paikalle. Mitä nyt? Se oli toi. Se mitä me, se haamu mitä me vihataan kaikista eniten. Pitääkö mun vaan niinku tälleen pikkuhiljaa näykkiä sen HP:tä pois? Ah, hei. Mä sain aikaisemmin Fatal Framein siihen, mutta miten mä voin saada sen uudestaan? Ei kun noinhan mä sen teen! Aivan! Mun pitää tehdä näitä tämmösiä kombootoksia, että... Mä saan samalla tehtyä tohon sen niinku ison damagen. Aah, sit siinä. Nyt sekin liikkuu. Okei, hei. Moro. Noni. Kokeillaan uusiksi. Eikä. No niin, ja... Noin! Mikä siinä on? Ah, tämmönen perusjantteri. Jääh. Tosta noin. Okei, se on liikkeellä. She's on the move. Wow! No! Hemmetti, se nappaa mua koko ajan yrittää nilkoista ottaa. Okei, ei sillä ole paljon enää HP:tä. Oppa! Yes! Ei hitto. Just liian myöhässä. Taas. Meihän nyt siitä. Miksi se hyökkää itse? Ah joo, just teitä mä kaipasin. Miksi toi yksi pyörii tuolla vielä? Mä en kaipaa sitä. Pystyisinkö mä vaan tälleen niinku lohkaisemaan sen HP:n hiljalleen pois? Riitti! Oliks se siinä? Ei varmasti ollut, tää on vieläkin liian helppo. Oi ei, tämä vaihe taas.